No niin, hyvää aikaista iltapäivää kaikille. Mun nimeni on Siiri Fagerlund ja toivotan muun Digiroad-operointitiimin puolesta teidät kaikki tänne tieliikennelakitietoiskuun tervetulleeksi. Mukavaa, että ollaan saatu ihmisiä tänne paikalle nyt, vaikka tämä on meille jo tämän viikon toinen webinaari. Toivotaan myöskin, että homma alkaa menee rutiinilla läpi. Eli näiden tietoiskujen tarkoituksenahan on esitellä näitä tieliikennelain mukanaan tuomia muutoksia DigiRoad-ylläpitosovellukseen ja ylläpitoon. Eli nämä voi ottaa vähän niin kuin tämmöisinä demoina. Ja tavoitteena meillä on mahdollistaa mahdollisimman sujuva ja varma ylläpito kunnissa sitten, kun tieliikennelaki on astunut voimaan ja ylläpidossa täytyy alkaa huomioimaan nämä tieliikennelain vaatimukset. Nämä tietoiskut järjestetään joka huhtikuun torstai tähän samaan kellonaikaan. Teemat pyritään ilmoittamaan vähintään viikkoa aiemmin ja meillä on koko ajan käynnissä nauhoitus, jotta sitten tämä tietoisku saadaan julkaistua myöhemmin meidän YouTube-kanavalla. Tänään meillä on teemana liikennemerkit ja toivotaan, että tietysti kysymyksiä saa kysyä koko ajan tuohon chattiin, vaikkapa tyhmiä kysymyksiä ei ole. Ja sehän tässä on tarkoituksenakin, että teillä olisi mahdollisuus päästä kyselemään ja selventämään asioita, jotka vielä askarruttaa. Kaikkeen ei välttämättä vielä voida varmaa vastausta tarjota, mutta nämä on kuitenkin hyvä tuoda nämä huolenaiheet ja kysymykset esiin, jotta me voidaan sitten etsiä niitä vastauksia yhdessä. Mutta nyt mä päästän ääneen Mikko Kaskenpään. Ole hyvä. Kiitoksia ja hei vaan omastakin puolesta ja olen tosiaan Mikko Kaskenpää ja toimin tässä meidän operaattitiimissä tämän meidän ylläpitosovelluksen tuoteomistajana. Eli vastaan sen kehityksestä. Ja tieliikennelaki aiheuttaa tosiaan paljonkin meillä järjestelmäkehitystä ja siellä tosiaan on tämmöinen kohta, että asettamisesta on toimitettava tietoväylälle ja sen väylän järjestelmä nyt sitten valikoituu tähän DigiRoadiin. Ja siellä liikennetohjauslaitteita pitäisi jatkossa sitten alkaa meille toimittamaan. Ja nämä liikennetohjauslaitteet tosiaan tarkoitetaan liikennevaloja, liikennemerkkejä ja näitä tiemerkintöjä. Ja me ollaan jo viime vuoden puolella aloitettu tämmöinen työohjeiden laatimiseksi tietosisällöstä ja välittämistavasta, eli mitä tietoa toimitetaan ja miten sitä toimitetaan meille. Ja meillä on oikeastaan tuossa, jos siirryn tätä seuraavaa kalvoa, niin vähän aikataulua tästä. Eli meillä on ohjeluonnos 2.0 tulossa nyt ihan lähiaikoina tuonne lausuntopalveluun. Ja siellä voi sitten käydä lukemassa ja kommentoimassa sitä. Ja siitä infotaan tarkemmin, kun ohjeistus sinne lausuntopalveluun saadaan. Muuten tuosta aikataulusta vielä keväällä, niin kun se on lausuntokierroksesta saatu, niin tehdään vielä viimeiset viilaukset ja julkaistaan se sitten tässä kevään aikana vielä mahdollisimman pian. Mutta sitten jos mennään itse tietoiskun aiheeseen, niin liikennemerkkeihin. Ja siellä ensimmäisenä ehkä isoin muutos näihin on tuo asetusnumero. Eli asetusnumero muuttuu kokonaan. Eli tulee täysin uudet asetusnumerot kaikille liikennemerkeille. Samalla tulee muutamia täysin uusia liikennemerkkejä ja joidenkin merkkien kohdalla nuo kuvat muuttuu. Niin me ollaan tuossa DigiRoadin puolella sitten ratkaistu tätä asetusnumeroiden muutosta ja tarvetta siihen, että kunnilla olisi mahdollisuus hallinnoida näitä niin sanotun vanhan tyylisten merkkien ylläpitoa jatkossakin. Eli siellä voi hyvinkin olla varastossa vaikka jotain jalkakäytävää liikennemerkkejä, jossa on vielä tämä vanhan tyylinen merkki, niin pystytään sitten hallinnoimaan sitä tietoa, että onko uudella vai vanhalla kuvalla. Niin me ollaan tehty semmoinen ratkaisu, että me ajetaan tuossa kesäkuun alussa eräajolla näille kaikille nykyisellään DigiRoadissa oleville liikennemerkeille tämä uusi asetusnumero, mutta säilytetään ne vanhat koodiarvot myös tuolla meidän kannassa. Eli näin nämä kaikki nyt olemassa olevat merkit saa 2 koodia sinne, eli sen vanhan ja uuden asetusnumeron. Ja jatkossa kun käyttäjä sitten lisää liikennemerkin, olkoon se sovelluksen kautta tai sitten eri toimitustavojen kautta, niin sinne voi merkitä tiedoksi sitten, että onko lisätty merkki niin sanotun vanhan kuvan mukainen vai
vai tämän uuden kuvan mukainen. Ja jos se on tosiaan merkitty vanhaksi merkiksi, niin sinne tallennetaan sitten jatkossakin nämä molemmat vanha ja uusi asetusnumero, niin sitä kautta pystyy sitten vähän hallinnoimaan sitä tietoa, että onko uusia vai vanhoja liikennemerkkejä. Ja mikäli tosiaan sitä ei tallenneta merkitä vanhaksi merkiksi, niin sitten sille tallennetaan vain uusi koodi, jolloin sitä kautta pystyy sitten hallinnoimaan sitä tietoa. Sitten yksi toinen homma, että meillä tulee huomattava määrä uusia ominaisuustietoja. Suurin osa niistä on täysin vapaaehtoisia kenttiä, eli siinä on annettu tämmöinen mahdollisuus tämmöisen kevyen infran hallintaan tämän Digiroadin kautta. Eli kun ylläpitää liikennemerkkiaineistoa, niin samalla voi vähän tätä tämmöistä kevyttä infraa hallita näiden liikennemerkkien osalta. Ja sinne on tosiaan huomattava määrä lisätty näitä uusia kenttiä, esimerkiksi sijaintiin ja kuntoon liittyviä, niin meillä pystyy esimerkiksi sijaintitarkenteita laittamaan jatkossa paljon tarkemmin, että onko esimerkiksi seinää kiinnitettynä tai portaalissa, tai myös sitten jatkossa on ihan kaistakohtaisia liikennemerkkejä. Ja tuossa kaistakohtaisuudesta vähän myöhemmin lisää vielä. Sitten toinen tämmöinen iso setti on tuohon kuntoon liittyviä, eli siellä pystyy ihan kuntoluokkaa, millaista vauriotyyppiä on ja kuinka kiireellisesti pitäisi merkkiä vaihtaa tai jopa tämmöistä vähän elinkaarihallintaa, että miten pitkälle tämä kyseinen liikennemerkki on suunniteltu siellä maastossa pysyvän. Sitten jos vaihdetaan, siirrytään kalvoa. Eli noista kaistoista vähän tarkemmin, niin Digiroadista on tulossa tämmöinen kaistamaster väylän järjestelmille. Eli me luodaan pääkaista-aineisto maantie- ja katuverkolle, johon voi sitten ylläpitää tämmöistä lisäkaista-aineistoa. Eli lisäkaistolla tarkoittaa vaikka kääntymiskaistoja risteyksissä tai ohituskaistoja ja tämmöisiä. Ja tälle aineistolle voi jatkossa sitten yhdistää liikenteenohjauslaitteelle, eli noita kaikkia maalauksia, liikennemerkkejä ja liikennevaloja. Ja se tulee osana tarkempaa sijaintitarkennetta, eli voi esimerkiksi opastustauluja merkitä, että millä kaistalla se sijaitsee, niin saadaan huomattavasti tarkempia tietoja sieltä sitten ulos. Ja vähän tuosta elinkaarihallinnasta vielä lisää, eli voi myös jatkossa sitten hallita tilapäisiä liikennemerkkejä paremmin tuolla Digiroadin avulla. Esimerkkinä, jos on vaikka tietyö alkamassa, niin vaikutusalueella, tämän tietyön vaikutusalueella olevat merkit voi käydä asettamassa siellä vaikka tilapäisesti poissa käytöstä oleviksi. Ja tietyömerkin voi asettaa taas puolestaan tilapäisesti käytössä olevaksi. Ja näihin voi laittaa tosiaan päivämäärät, jolloin sitten järjestelmässä automaattisesti, kun tämä loppupäivämäärä tulee, niin asetetaan sitten tai poistetaan tuolta Digiroadista. Ja se poisto tapahtuu silleen, että se tämmöinen tulee semmoinen soft-delete ja vuoden lopussa sitten tehdään semmoinen niin kuin kokonaispoisto, eli siivotaan nämä tämmöiset soft-deletoidut merkit sieltä sitten vuoden lopussa. Eli sitä, jos tietyö esimerkiksi jatkuukin, niin voi käydä jatkamassa sitten helposti sitä tietyömerkin päivämäärää sieltä. Ja yksi tämmöinen jatkokehitys Digiroadissa on myös siihen, että tietyömerkkejä asettaessa niin OTH osaisi, eli tuo meidän ominaisuustietojen hallintatyökalu, eli se Digiroad-sovellus osaisi automaattisesti asettaa nämä tällä tietyöalueella olevat merkit sitten tilapäisesti pois käytöstä, niin se helpottaa vähän sitä ylläpitoa myös siihen elinkaarihallintaan. Toimitustavoista, eli meillä on esimerkiksi tämmöinen taulukkotiedostotoimitustapa, eli se on tarkoitettu siihen, että sinne voi tuoda isoina massoina, esimerkiksi jos kunta on inventoidut omat liikennemerkkinsä, niin voi tämmöisestä taulukkotiedostona tuoda isona massana nämä kaikki kunnan liikennemerkit Digiroadiin kerralla. Siellä voi ihan samoja ominaisuustietoja lisätä kuin tuon sovelluksen kauttakin, ja lisäkilpien lisääminen onnistuu myös tämän CSVn kautta. Siellä oikeastaan tämän koordinaattien, eli saadaan se sijainti haltuun ja tyypin lisäksi, eli mikä merkki on kyseessä, niin pakollisena kenttänä on lisäksi sitten tuo suuntatieto, eli halutaan se liikennemerkin vaikutussuunta
tai sitten vaihtoehtoisena niin tien nimi. Ja tämä ihan sen takia, että me saadaan paremmin sitten automaattisesti laitettua nämä liikennemerkit sinne oikealle sijainnille. Eli jos miettii jotain plussaristeystä, niin siellä voi hyvinkin hankala olla tämä liikennemerkin sijoittaminen ilman sitä oikeaa suuntatietoa. Se voi mennä kummalla linkille tahansa semmoisessa risteyskohdassa. Sitten on tuo Digiroadin ylläpitosovellus. No vielä tuosta CSVstä, eli meille tulee tämä uusi lomakepohja tuon ohjeistuksen kanssa, niin julkaistaan tämä lomakepohja. Eli mitä kaikkea kenttiä siihen on tulossa. Sitten vähän tuosta meidän ylläpitosovelluksesta, niin jos on aiemmin jo lisännyt liikennemerkkejä tämän sovelluksen avulla, niin osaa jatkossakin lisätä. Eli periaate tulee olemaan hyvinkin pitkälti sama kuin nykyisellä liikennemerkkien lisäämisessä. Ja sinne tulee vaan sinne lomakkeelle niin nämä kaikki uudet lisäkentät. Ja niitä lisätään tosiaan päämerkeille ja lisäkilville. Ja tämä meidän ylläpitosovellus on aivan erinomainen tuommoisia yksittäisten kohteiden muokkaamisessa ja lisäämisessä. Sitten meillä on vielä tuommoinen kuntarajapinta tulossa tuossa loppuvuodesta, mutta se on tosiaan vielä kehitteillä ja siitä tiedotetaan kyllä tarkemmin, kun saadaan vähän sitä kehitystyötä vielä pidemmälle ja julkaistaan sitten speksit. Mutta sen ideana olisi tosiaan, että kunnan tämmöistä omasta katurekkarijärjestelmästä niin saataisiin rajapinnan kautta sitten tuo tieto tulemaan myös Digiroadin puolelle. Ja vielä tuosta ohjeistuksesta, niin se on tosiaan tulossa nyt ihan piakkoin lausuntopalveluun. Käykää lukemassa ja kommentoimassa sitä. Ja vaikka meillä on jo kehitystyö täällä Digiroadin puolella ja varsinkin sovelluksen puolella aloitettu, niin ollaan kyllä varautuneita siihen, että jos sieltä kommentointikierroksella tulee vielä uusia asioita esille, niin meidän on hyvinkin mahdollista muuttaa vielä speksejä, että mitä kaikkea sinne Digiroadiin voi toimittaa, niin käykää ihmeessä kommentoimassa sitä. Ei mulla varmaan tässä Siiri muuta ole tässä vaiheessa. Kiitos Mikko. Nyt jos alkaa tulee kysymyksiä, niin esittäkää mielellään niitä. Me ollaan täällä sitä varten, että vastaillaan. Hieman ensi viikon aiheista. Meillä ensi viikolla puhutaan liikennevaloista. Niistä myöskin Mikon kanssa sitten esitellään niitä. Ja seuraavista teemoista ei vielä ihan tarkkaan osata sitten sanoa, mutta sitten ensi viikolla ollaan jo paljon viisaampia niissäkin. Ja sieltä sitten ensimmäisiä kysymyksiä ilmeisesti mahdollisesti tulossa. Tietojen merkkien lisääminen. Laittaisiko tietyn urakoitsijamerkin Digiroadiin samalla kun merkki asennetaan maastoon? Mitä sanoo Kaskenpää? Onko sulla Mikko mikki päällä? Ei ole näköjään. No niin. Yksinä höpöttele. Eli siis se on ihan, miten urakoitsijan kanssa se sovitaan. Eli jos kunnan viranomainen sopii urakoitsijan kanssa, että urakoitsija hoitaa nämä merkit Digiroadiin, niin sitten se on ihan mahdollista kyllä. Haluaisitko sä muuten Mikko myöskin selittää sitä, että mitä toi kunnon seuraaminen tapahtuu sitten niille liikennemerkeille? Eli siis tuolla sovelluksen kautta niin pystyy ihan sitä kuntoluokkaa käydä sitten muokkaamassa liikennemerkeille. Ja jos siellä jotain vauriota havaitaan, niin voi käydä merkkailemassa siellä, että jos on vaikka vääntynyt tai ruostunut, siellä on erilaisia tietokenttiä näille, niin pystyy siellä käydä sitten sitä kuntoa seuraamassa kyllä ja muokkaamassa. Täältä Matti Pesu voisi osallistua keskusteluun, kuuluuko? Kuuluu. No niin, tämä tietomerkkien lisäämiseen joukolta tullut kysymys, niin sehän on mielenkiintoinen aihekokonaisuus siinä mielessä, että
juuri näin niin kuin Mikko sanoikin, noinkin se voidaan hoitaa. Ja ehkä se avaa semmoisen isomman mietinnän sit sille myöskin, että pystytäänkö kunnissa näille urakoitsijoille juoksuttamaan tätä liikennemerkkitietojen tuottamista. Onko sopimukset, salliiko ne sen ja voidaanko sopimuksiin sitten aina kun uusia sopimuksia urakoitsijoiden kanssa tehdään, niin viedä näitä tietoon ja sen tiedon toimittamiseen ja tuottamiseen liittyviä asioita. Minun mielestäni se kuulostaa semmoiselta, mitä kannattaa ehdottomasti tutkia, koska se on sitten ehkä pieni lisä sopimuksen nurkkasummassa, vain pieni lisä, mutta työnä pois sieltä toimistopöydältä, missä hallinnollisia päätöksiä tehdään. Ei muuta. Kiitos Matti. Sitten on myöskin tullut kysymys siitä, että minkä pituisesta työmaasta kannattaa tieto Digiroadiin toimittaa. Paljon löytyy esimerkiksi muutaman päivän työmaita. Jep, eli meillä Digiroadin päivityssykli on tosiaan, tai julkaisusykli on semmoinen, että meille tulee tuonne rajapintapalveluihin, eli katselurajapintaan, niin tulee joka viikonloppu päivittyä aineisto, ja sitten koko aineistoirrotus pyritään tekemään se 4-6 kertaa vuodessa. Niin oikeastaan tämmöisiä alle viikon mittaisia niin kuin tilapäisiä merkkejä ei kannata ilmoittaa, koska me ei saada sitä myöskään julkaistua yhtään mitenkään. Eli jos niin kuin maanantaina ilmoitat, että keskiviikko torstai on työmaa, niin se ei tule niin kuin julkise tieto yhtään mihinkään, koska meillä on vasta perjantaina tai viikonlopun aikana päivittyy se tieto. Tämähän on sitten niin kuin poikkeuksena se, että jos tiedetään jo esimerkiksi keväällä, että meillä on kesällä tulossa ajankohtana X 3 päivän pituinen tietyö, niin sen voi sitten kyllä jo hyvissä ajoin ilmoittaa, koska sitten me julkaistaan se tieto kyllä, että tällä ajankohdalla on tulossa tietyö, ja sinne voi laittaa tosiaan alku- ja loppupäivämäärän tuonne sille liikennemerkille. Niin se vähän riippuu, että milloin tieto ilmoitetaan ja kuinka pitkä työmaa on. Kiitos. Sitten kysytään, että mihin tai kenelle tämä CSV-muotoinen massalähetys merkkitiedoista lähetetään? Joo, eli tuo meidän CSV import-työkalu, eli millä näitä taulukoita viedään tuonne Digiroadiin, niin se avataan ihan kaikille käyttäjille. Eli siellä pystyy ihan kuntakäyttäjä käydä itse lisäämässä ne tämän import-työkalun avulla. Hyvä. Vielä voi kysymyksiä esittää tuohon chattiin, mutta muistutan myöskin siitä, että jos niitä kysymyksiä tulee tämän webinaarin tai tietoiskun jälkeen, niin niitä voi laittaa meille operaattorille sähköpostitse. Me saa myöskin puhelimella kiinni arkisin. Sitten myöskin meidät löytää Twitteristä ja tuo meidän Slack-kanavalle voi myöskin liittyä, jos tarvitsee haluaa seurata, mitä Digiroadissa tapahtuu ja myöskin sitten esittää siellä kysymyksiä ja osallistua kehitykseen, niin kaikki kanavat on tervetulleita ja meitä tosiaan saa tavoitella, että sitä varten me ollaan täällä. Mutta jos ei tällä erää enempää kysymyksiä ainakaan tuohon chattiin nouse, niin meillä ei ainakaan operaattorilla sen enempää asialistalla, joten toivotellaan oikein hyvää työpäivän jatkoa kaikille. Ensi viikolla tavataan sitten liikennevalojen merkeissä. Jep, kiitoksia. Moi moi. Moi moi.